Siinä näytettiin koiralla suunta. Aika hienosti ohjaa näytti suoraan kädellä, jos tonne hypylle mennään, todennäköisesti halusi peittää tuon puomin. Hyvin se onnistui. Tuntumat annettiin ja vastaan otettu. Näin mennään kepeille. Sielläkin mennään tuossa selvästä Hitler-asennosta, mutta hyvin meni kepisti. Hyvin menee kuitenkin koira. Posero on huonotta tuossa aika kohtaa, niin hyvinkin elastinen ja notkea ja semmonen nopeakin koira. Kun ihan säikähti, yksi tuomari selän takana ärähti, kun meni koira ohi. Taitaa olla Poseron ihmisiä, kun eläytyi, niin voi...